ja kunnioitille ja näytä kaljalle minkälainen kymmeni. Ja et saa vetää, jos polt haluaa kartamalla tulla, niin se sitten se kartta. Tuossa haalarilla vielä pyörähtämässä, sitä jää vähän vielä kiertelemään, että hyppääkö se siitä vai ei. Et se ei ollut ihan haletti, niin kerrotaan sille, että se ei enää hyppää sieltä yhtään mihinkään. Se on kuohu. Ja tämä kuule poltti sitä haalaria toisillekin koirille. Se on ihan hyvä virkahaalari. Tekee vielä ihan tehtävä. Mennään pimeeseen huoneeseen.